No niin, meillä on täällä vieraana tänään vähän erikoisen taustan omaava henkilö, eli mies, joka on käynyt kaksi jaksoa lukioa ja tanssinut 2 vanhojen tanssit. Mitä sinulle kuuluu nykypäivänä, Antti Matintalo? Kiitos, ei tässä mitään ihmeellistä, että opiskelen tuolla Uittisten ammatti- ja yrittäjäopistolla merkonomiksi. Kyllä mitkäs on sun muistot tällä lukioajoilta niinku parhaimmat ja huonojakin voi sanoa, jos niitä tässä on ilmaantunut? No parhaiten. Mä muistan, että noi aulan sohvat on ihan pirun mukavat, että niissä tuli aika paljon vietettyä sitä aikaa silloin lukioaikoina. Ja vielä nykyäänkin. Niin, kyllä sitä vieläkin tulee tänne tultua istuskelemaan. Sitten Tällä viikolla joka päivä muun muassa. niin. Ja mitäs huonoja? No se nyt, että ei tullut kauheasti panostettua silloin tähän lukion käyntiin, että se vähän on jäänyt harmittamaan, että olisi Kyllä. pitänyt kunnialla suorittaa Sähän loppuun. olet kaksoistutkinnossa alun perin, mutta Kyllä. sitten vähän tuli mutkia matkaan. Joo, kyllä se voi niinkin sanoa. Kyllä, mutta se ei johtunut ehkä tästä meidän koulustamme. Ei. Sitten itse aiheeseen liittyen, niin mikä se on sun ensivaikutelma näistä lukiomessuista? Miltä tuo näytti? Ihan on siististi järjestetty, mitä nyt tuli tuossa vähän käytyä katsomassa. Että ihan hienosti järjestetty, että kaikki kunnia liinat, ketkä on näistä suunnittelua pitänyt ja Kyllä. järjestänyt. Meinaatko jäädä katsomaan vielä vanhojen tanssiosuuden? No joo, kyllä mä haluaisin nähdä, että vähän vedestäisiin vanhoja muistoja, kun pääsisi katsoa millainen. Ei ole. Joo, mutta sulla oli kuulemma kiire jo seuraavaan paikkaan. Joo, Kyllä, eipä tämä oli tässä sitten. joo. Kiitoksia. Kiitoksia.